No niin. Nyt ei saa vettä täällä ennen. Terve. Nyt ei saa vettä. Lämmin on nyt. Tässä kahan kun valmiitte niittää tuossa, niin me sen verran. Katsotaan sen verran tuossa. Niin. Nyt tullaan isot lämpimät tullaan nyt niin. Viisatainen valmitti sillä horistella. Joo, tuolla on kaveri tässä. Tuossa on kaveri tuossa. No sanohan jotta. Sanoa. Mau. No niin. Tullaanpa hyvä keli huomises. Älä mene sinne alle. Joko siihen pitää mennä hiiriä kahtomaan, et siihen vielä pieri sinne. Ja mene sinne terän alle. Lähten yös mä sinne sitten. Tule pois siihen, siitä tulee. Mene yös sinne sitten. Thank you.
Niin siihen se piti mennä. Joo, lähdetään katsomaan, onko minkäinen heinä. Minne tullaan katsomaan? Kanto on aina märkä. Ei kumpaa seippää tänne. Tässä on... Ei edes hyvä ole tässä apurantoa yhtä. Ei ole harva ongelma. Tuolla on paksumpi. Tuolla on paksumpi tuo luoko. Tuli komuja keli. Tänään on ukkonen, niin paukku tosiaan. Pitsi kahtomma. Katoa, onko sille. Mau. Mau, mau. Katsotaan vielä vuodetta, kun sitä ottaa lähempi. Mau, mau. Mau, mau. Katsotaan tuosta lähempi, kun tuossa tilin aurinkon käypi niin pahasti tuosta. Elä jää alle. Kissa läks vauhilla. Joo, on siinä niittämistä vähän. On. Tallat tähän tuosta. On. Tää mennöö maantana, mennöö paalullin kulma. Kyllähän se sinne asti kun vuotella on, niin kuivaa se varmasti. Varasin tuohon jo. Tuo raivetin tuosta ja tänne varasin näin valaa huomona täviettäni. Täys on kuule. Lehti ja metalli on siellä ja purkki ja valamis varasin tuohon. No niin, kiitoksia kauniihin tunnelmiin. Pallailla, no niin, ei muuta. Moi moi.